No hei, nyt alkaa olla kyllä kivoja lämpöisiä päiviä, niin toin osan orkideoista vähän ulkoilee, että vielä en uskalla jättää yöksi. Et menee alle 10, niin en viitti. Vandat toin. Tää on Vanda Delft Blue, Ansuvanda. Sitten tossa on Tricolor Var Suavis. On ihan tätä oikein hyvä kasvi. Nyt se oikein innostunut, kun alkoi valoa tulla, auringon valo lähti kasvattaa lehtiä ja juuria lähti kasvattaa täällä ja oikein hyvin. Ja Epidendrum radicans hybridi, Palleriina muistaakseni, sen toin ulkoille. Ja tänne, täällä on kympirit jo, ovat olleet pihalla ja siellä on Coelogyne cristatat, on 2 mulla. Toinen on Citrina ja toinen on normaali. Pulleet pulpuroiset. Ja tää on Citrina. Perry Oda on ollut täällä jonkin aikaa. Ja siinä on Cattleya-tyyppejä. Toin nyt tänne taas nauttii auringosta. Semmosta.